No niin Teuvo, tässä on sulle kysymys. Kun pelattiin kesällä tennistä, niin sä olit aika, et pärjännyt hirveän hyvin, niin mä olen miettinyt, että onko tässä kaudella kerännyt yhtään pelaamaan ja onko sun pelin taso noussut yhtään, niin voitaisiin ehkä ensi kesänä ottaa uusi matsi. No joo, tässä on nyt sitten Valelle vastaus tuohon tenniskysymykseen, että olin kumma hävinnyt viime vuonna ja et onko kerännyt reenaamaan, niin totta kai sulla on aika paljon helpompaa, kun pääsit siellä lämmössä koko vuoden ympäri treenaamaan ja pelailemaan, että mä joudun täällä kylmässä, kuule ei pysty paljon pelailemaan, että siinä mielessä saat vähän etumatkaa. Ja sitten siitä tappiosta, niin me mieluummin kuitenkin se Stanley Cup-finaalivoiton otan ja annan sulle sen tenniksen, että katsotaan ensi kerralla uudestaan.